Timo Hulkkonen, olet tehnyt elämäntyösi kiinteistöjen energiaratkaisujen parissa. Nyt olet kuitenkin sijoittanut Puolaan Sand Valleyn golfkenttään rahaa. Miksi? No tämä raha on itse asiassa sijoitettu Puolaan jo paljon aiemmin ja saatu myöskin Puolasta, mikä on sijoitettu vain takaisin Puolaan. Ollut aika helppo valinta sillä tavalla rakentaa tänne tämä. Sinut tunnetaan erityisesti moottoriurheilupiireistä ja olet ollut tukemassa myös Janne Tuohinoa ja Heikki Kovalaista. Mistä syntyi ajatus siirtyä golfin pariin? Kyllä se lähtee tietysti aivan omasta harrastuksesta sitten liikkeelle. Moottoriurheilu ei koskaan ollut mulle sillä tavalla niin intohimoinen alue. Ja tuota golf tietysti liikunnallisena harrastuksena niin tuli niin kuin hyvinkin mielekkääksi, joku ikä rupeaa tulemaan lisää. No nyt Sand Valleyssä pelataan jo kolmatta vuotta Heikki Kovalainen Invitational-kilpailua. Mikä on sinun ja Heikin suhde tähän golfiin? No me on aikanaan Heikin kanssa sillä tavalla tutustuttu, että Heikki on tarvinnut uralla silloin kartingista lähti sitten formuloihin, niin vähän apujoukkoja siihen. Ensimmäisen vuoden niin formula-uralla ja mä oon lähtenyt siihen sitten silloin sijoittamaan sponsorina rahaa. Että hän on päässyt sitten toteuttaa sitten sen ensimmäisen vuoden. Ja sitten tietysti kun on tyyppinä sillä tavalla, niin kuin on todettu, että on huipputyyppi, niin myöskin osaa sitä arvostaa sitä, mitä aikanaan on antanut, niin antaa tällä tavalla sitten tässä yhteistyömuodossa takaisin. Millaisena sä näet Sand Valleyn ja golfin tulevaisuuden Puolassa? Kyllä mä näen tämän kohtalaisen hyvänä potentiaalina. Puolassa on 39 miljoonaa ihmistä, golfkenttiä hieman toistakymmentä. Ja sitten sitä taustaa vasten, kun lähdetään ajattelemaan, niin kyllähän täällä elintason eteenpäin mennessä niin tämä pitää valtavan potentiaali sisällään. Voitko sanoa, paljonko olet pannut rahaa tähän golfkenttään? Mä oon varmaan tähän laittanut kaiken kaikkiaan noin 3 miljoonaa euroa sitten omaa rahaa. Ja sitten tähän on tietysti tullut yhteistyökumppaneilta, jotka on kiinteistöjä hankkinut täältä. Ja kaiken kaikkiaan tässä on varmaan 4 miljoonaa kiinni. Joo. Sand Valleyssähän kysymys ei ole pelkästään golfkentästä, vaan tähän on tarkoitus. Kaavassa on 120 tonttia erittäinkin hyvin varusteltuihin taloihin tai huviloihin ja suunnitelmissa on myös kylpylähotelli. Millaisella aikataululla uskot, että nämä toteutuvat? Varmaan näiden loma-asuntojen tiimoilta, niin sitä joudutaan odottaa ennen kuin ne on niin kuin kaikki finaalissa, mutta hotelli on varmaan niin kuin lähempänäkin sitten, että sen toteutuessa. Niin uskoisin, että seuraavan 5 vuoden aikana meillä täällä kuitenkin hotelli on ja sitten voi jo lähteä ajattelemaan, että myöskin sitten kiinnostusta tai kohdetta kohtaan myöskin sitten näiden talojen osalta niin kasvaa sitten entisestään. No jos mennään sinun ja golfin suhteeseen, niin milloin pelasit ensimmäisen kierroksen? Mikä sai kuumaverisen moottoriurheilumiehen hurahtamaan vähän verkkaisempaan golfiin? Kyllä se oli niin aika mielenkiintoinen lähtökohta. Kaveri tuli hakemaan, niin että lähdäsi tuonne golfkentälle käymään, että se on siinä kotikentällä, että se on ihan mielenkiintoinen laji. Ja en mä oikein voinut niin kuin uskoa sitä, mutta läksin sitten hyvän kaverin mukaan sinne, mutta kyllä se vaan tietysti sitten ne haasteet, mitä siellä oli, niin ne otti niin hyvin mukaansa, että siinä oli golfkurssi menossa ja mä menin siihen kurssille ja kun tulin silloin illalla pois, niin mulla oli puolikas oma setti jo kainalossa siinä vaiheessa, että kyllä kai se siinä sitten niin se kipinä syntyi. No miten sen jälkeen olet pelannut eri puolilla maailmaa ja missä on kotisuomessa, mikä on se kotikenttä ja missä pelaat eniten? Kotikenttä on varsinaisesti Tahko, että kyllä silloin kun Suomessa aikaa on, niin tietysti Tahkossa pelaan eniten. Sinne on toki vähän toistataan kilometriä matkaa, mutta mulla on ollut aiemmin siellä niin myöskin sitten majapaikka. Mutta siinä lähikentillä kartanogolf, tarinagolf, kyllä ne on tietysti Suomessa niin
kaikista eniten mulla käytössä. Paljonko tulee kierroksia vuoden aikana? Mä pelaan varmaan semmoisen 50 kierrosta vuoden aikana. Ja ulkomailla jonkun verran? Ulkomailla pelaa varmaankin puolet, ehkä vähän ylikin puolet. Me tehdään aina talvireissu, kevätreissu ja sitten kesällä ollaan täällä Puolassa. Sand Valley on niin lähellä links-kenttää kuin tänne periaatteessa voi edes rakentaa. Millaisena kenttänä sä näet Sand Valley? Kyllä tämä varmaan parhaimmillaan on sellaisen golfarin kenttä, joka on jo perustaidot niin kuin hankkinut kohtalaisen hyvälle tasolle. Että täällä riittää haasteita. Tämä on helppo kenttä tietyllä tavalla, mutta greenit asettaa kuitenkin sitten omia vaatimuksia, että ne on aika vahvasti muotoillut ja mietot sillä tavalla haastavat. No mikä on suosikki reikäsi täällä? Kyllä se toi 7 on. Miksi? Siellä on vettä ja siellä on hiekkaa ja lyhyeksi jäädessä, niin voit olla vedessä tai jo semmoisen paikkaan, että sitten joudut hiekkojen yli tulemaan ja niistä hiekoista ei välttämättä aina tulla vielä sitten ensimmäisellä ylös sinne greenille. Kyllä se on niin kuin makea reikä. No entä onko joku sellainen väylä, johon on syntynyt, voisiko sanoa jopa huono suhde? Oikeastaan semmoinen viharakkaussuhde on tuossa varmaan tuossa kymppiväylällä. Se on semmoinen väylä, kun sitä yrittää aina niin kuin päästä sinne päälle. Se päälle meno ei ole mahdottomuus, mutta yleensä sieltä pääsee sitten samalla vauhdilla pois. Ja sitten siitä tuleekin jo huomattavasti haastavampi. Että varmaan on niin kuin tämä oma luonteenpiirre sellainen, että ei voi lähteä pelaamaan niin sitä, että pelaisi siihen greenin eteen ja sitten lähtisi etenemään niin kohti lippua tai kohti reikää. Joo. Sinulla on 3 poikaa, jotka kaikki ovat hurahtaneet tähän golfiin jopa niin, että siitä on tullut heille ammatti. Eli Kai suunnittelee kenttiä, Antti on täällä Sand Valleyssä toimitusjohtajana ja Mika hoitaa tuota markkinointia. Miltä se näyttää isän näkökulmasta, että valinta on ollut tänne niin kuin periaatteessa monen ihmisen harrastuksena näkemän lajipari? No kyllä mä näen sen ihan hienona, että sehän on niin kuin heidän omaa valintaa, että mä en ole puskenut heitä tänne enkä ole niin kuin ollut siinä mielessä koskaan semmoinen isä, joka olisi niin kuin halunnut ohjata heitä. Että he ovat voineet itse valita niin kuin omaa uransa ja jos he tykkää tästä ja saavat tämän paikan vielä menestymään että itsenäisesti, niin mun täytyy olla hyvin tyytyväinen siihen ratkaisuun. Kun sä puhuit menestyksestä, niin millaisella tähtäimellä sä näet, että tämä sijoitus on niin kuin, rupeaa kantamaan hedelmää? No, jos tämä sijoitus kantaa niin pitkälle, että täällä pystytään niin ilman niin kuin lisää panostuksia pitämään yllä tätä, niin silloinhan tämä kantaa jo hedelmää. Että tämä antaa silloin työpaikkoja kohtalaisesti tänne paikallisille ihmisille ja myöskin sitten tietysti pojille tyydytystä sitä kautta. Saavat palkkansa ja pystyvät hoitamaan tätä hommaa. Kiitos Timo Hulkkonen. Sand Valley näyttää ainakin meidän silmissämme todella hienolta ja menestystä. Kiitoksia.